No niin, terve vaan, kun kaustelun meikäläinen on pottuksi ja palataan pitkästä aikaa lisää Fallout 4. Ja viime kerralla me jätin tähän, missä mä kysyin täältä, että halutaanko mä mennä instituutin puolelle vai eikä haluta mennä. Ja mitä mä luin tossa äsken noita kommentteja, niin siinä sanoitte, että oliko joku 7 sanoi, että ei. Ei kun, että kyllä menee instituutin puolelle. Ja oliko joku 9 vai 10 sanoi, että elää menee instituutin puolelle. Mikä tarkoittaa siis sitä, että me ei mene instituutin puolelle. Mutta nyt on pakko tämmönen, eli telottaa meidän poika. Father, you have betrayed me and my country. Okei, mä tiedän mitä vittu mä selin, mutta kuolle saatana homo. Vittu, siinä sulle. Noin. Anteeks poika, mutta nyt oli pakko tähän noin. Noniin, elikkä täällä hilmesti näkyy porukka mun yläpuolella, alapuolella kaikkea, mutta tässä on tosiaan ongelma tietenkin, että mähän en pääse täältä ilmeisesti minnekään muualle kuin vaan ja ainoastaan ulos. Eli mulla ei oo oikeetta kävellä täällä minnekään. En ainakaan oo nähny mitä ovia tai mitä, missä mä oisin päässyt pois. Siellä on kaikki ihan vihollisia mulle silleen. Upsis. Upsideis. Ehkä mä tuon ton lady killeriin. Noin. Eikä kun puhutaan naikkosille, me voidaan tehdä jotain jännää niille. Eikö mitä? Olipa se arvo se pedonauru. Kattokaa tuon suuta, kattokaa mikä tuon suuta tulee. Tuo on kunnon vanhus. Kunnon vanhus on tommonen. Mä menetin mun tekohan vaan. Jotain vitun luumu. Eikö mikä ota, onko se luumun kiveä siellä imeä tyyliin menee. Vai oliko se luumussa kiviä tasolla? Luumun kiveä imeä menemään siellä. Tiedä mikä jätkää oikeesti. Mä en yllätyn miten hyvä näköinen tää mun paikka on. Vähän itsekö haise, mutta tää on siis tää niinku. Näyttää onko se mukavalla meikäläisen silmiin ainakin. Ja olet kyllä sanonut, mun silmi näyttää hyvälle, kun se on meikäläisen rakentava, no fucking shit. Defend the castle, travel to the castle. Noi on ihan varmasti niitä. Miksi nyt sanotaan, noi on ihan 100% varmasti niitä. Siis noi on ihan varmasti tuolan castle, mutta noi on ihan varmasti näitä instituja jäbiä. Ihan varmasti. No okei, en voi varmaksi sanoa, mutta kyllä mä oletan, että noi on instituja jäbiä, koska mä just kävin tappaa niiden johtaja ehkä ihan vahingossa vaan. Ehkä ihan vahingossa, en mä tiedä. Niin, se oli puolivahinko ehkä. Build Defenders 12%. Onks mä nyt joku niinku ihan sydän mitä tän tehdä vai? Tuolla on joku homma, okei, joo. Tämmönen on siellä hyvä laittaa jonnekin. Mä oon muistaakseni jollain tavalla blokkinut näitä ja tuosta ei päästä tulemaan. Mut täältä pääsee tulemaan ja sitten täällä muistaakseni oli vielä joku erillinen ovi jostain. Tuolta pääsee tulemaan myös. Jos en ihan täysin väärässä ole. Mä en muista, onks mä tehnyt tän tykkää jo. En ole. Okei. Okei, tyki tää hajoa mitenkään hirveen nopeet. Aha! Mitä vittua? Okei, teiköhän mä tän vähän yli tän homman. Mitä minä s... Oi, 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 oi! Mitä minä kuolin? Ei! Nyt koko paska uudelleen, ei! Jumalauta! Ei, mitä? Come on, älä sanot ihan uudelleen koko paska. Ei, todellakin tarvitaan tosi paljon lisää defensejä tänne. Toi ei todellakaan riittänyt. Lähellekään.
Mä tullaan nähdä mitä tapahtuu, kun nää rupee ampua. Sieltä tulee porukkaa. Siellä näkyy semmonen korsari saman tien. Mä mukaan nää hajoo saman tien nää meikäläiset tykit täällä. Sulle ne ehkä hajoo aika nopeasti. Kyllä hirveesti oo suojaa nimittäin. Eikä ne osukka mitenkään hirveen hyvin. Osuks mä ite täällä mitenkään? Osu mä ainakin torsa, sen legendary synth patrolleri. Se kuoli sinne. Jos vaikka osuu jonkin muuhun kuin tohon omaan. Siellä on vielä porukkaa. Okei. Se on ollut tosi hyvä semmonen raketti tykkää tänne. Ne on ollut niin järkyttävän hyviä tähän touhuun, ettei mitään järkeä. What the fuck? Mikä sulla tapahtuu? Silläkin on muutama tykki mulla näköjään. Mikähän tossa oikein olisi? Ne kaikki tähtää tänne päin. Vittu miltä kuulosta kun nuo ampuu kaikki samaan aikaan. Mikä täällä hajos? Joku se on vai kuuluuko se muuta vaan brrrr? Vittu ne on tappunut nopeasti nimittäin, mutta siellä tulee nyt tää porukka. Tämä oli se mikä mulla viimeiskin tuhos kaiken. Täällä tuli tämä niistä porukka. Tuossa nää kaikki mun tykit täällä ylhäältä. Sitä ei mahtunut enää yhtään mitään kun ne vaan rollas päälle. Nyt mä kuulin kun siellä hajoo mun tykit koko ajan. Not today, synth patrollers. Not today. Tänään ette haute kaikkea näytä. Se tulee lakaa. Noin. Kyllä mun näköjään aika moni meni paskas täällä. Voi persen reikä. Vittu nuo haulikot. Oi oi oi, ne ampuu minua ne haulikot. Oi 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 oi. Noop noop noop, pois sieltä. Oi vittu. Nuo haulikot tekee aivan järkyttävää damage. Kuuluu tum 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 tum. Kaikki vaan kuolee. Holy shit! Vittu nuo on äkäisiä. Kuunnelkaa nyt! Vittu nuo haulikot on OP-ta. Vittu poikesi kuuluu tu. Kaikki vaan kuolee. Mitä vittua? Aivan järkyttävää damagea. Tää on aika huomattavasti paremmin mitä... Tässä aika paljon huomattavasti paremmin mitä aikaisemmin meni. Mutta nyt musta tuntuu, että ne on ehkä päässyt tonne... Nuo ei ammu enää. Elikkä ne on todellakin saanut tuhottua kaiken tuolla. Elikkä ne on päässyt tänne keskialueelle. This is really really fucking bad. Ja mä kuolen taas. Sitten on mukaan sekä välillä savettaa, että mä menenkin suojaan savettamaan. Tässä mä tapaan sinut tästä. Oho, mitä mä osun siihen koiraan tosta? En tiedä, mutta mä menen tänne näin. Tähän näin ja F5. Mitähän noiden tykkien kanssa pitää tehdä? Pitääkö mun koordinaat jotenkin ovasti vai mitä vittua? Sitten siinä on vielä ilmeisesti yksi korsari. Hellurei. Mitäs sulle kuuluu? Hyvinkö menee? Noin. Vielä on jossain joku. Onko siellä vielä yksi korsi kanssa? The nuclear option. Pitääks mä nyt räjäyttää niitten koko paikka vai mitä helvettiä? Miks sä sulla on ase? Miks sä vaan juokset täällä? Fail Shadow of the Steel. Shadow of Steel. Mitä se tarkoittaa? Se oli varmaan, että mä olis pitänyt mennä niitten tai noin... Ketään nuo on? Brotherhood of Steelin puolella. Onks nyt kuitenkin vielä täällä? Kos näet ainakin olevan täällä, mun pitää puhua Prestonille, mitä sillä tapahtuu. Okei, elikkä meidän idea on hyökätä suoraan tonne instituen puol- tai instituen vastaan. Onks nää tykin mitenkään ok? Jep, elikkä ilmeisesti räjäytään koko paska vaan taivaan tuuliin, mikä on sinänsä musta ihan täysin vitun tyhmä idea johtuen siitä, että siis noihan on oikeesti niinku, niinku tämmönen teknologisesti isoin ja kehittynein ryhmä koko täällä vitun paikassa. Me mennään vaan vittu räjäyttää sen kuin mitkäkin barbarit konsanaa. Mutta no, nähdään se aina käy. Mutta meikä tekee sille, että meikä lopettaa tämän videon tähän. Meikä on tullut, tai pelannut jonkun melkein 40 minuuttia tätä peliä, eli tää noin. Kiitos vaan kaikille, jotka katsoit tämän videon. Muistakaa kommentti, kun tää on mun kanavasta, mitä semmoista vielä on tehnyt. Ja nähdään seuraavassa videossa, eli se on moro.